No niin, morjesta vaan YouTubea. Sehän on Hunde täällä taas pelaamassa slaita ja juomassa kaffeita. Tosiaan, tällä kertaa olisi sitten aika mennä vetämään dunkkuun niin meidän pandakinkkua, johon me termetään sitten myöhemmin tässä slaisaarissa uudelleen. Eli katsotaan sitten videot. The road trip gave me the time I needed to study up on the Panda King. Born penniless, he was fascinated by the fireworks rich noblemen set off every New Year's. He spent a decade learning the art. But when he tried to offer his fireworks to the noblemen, they couldn't see past his shabby clothes and chased him away. Humiliated, the Panda King took revenge on those who shunned him by using the very tools of his art for crime. The fiendish five recruited him as their demolitions expert, and from then on, his explosive touch became feared worldwide. He's rumored to be perfecting some new firework technique high in the unstable Kunlun Mountains of western China. Fire in the sky. Yes. Welcome to China. Elikkä, niin kuin tähänkin asti aina ollaan sanottu, niin sanotaan tässäkin jaksossa. Eli pullo linjalla jatketaan ja tässä meillä on tänään vastassa. Onko se apina vai mikä? En tiedä mikä on. Taitaa olla apina. Tai ainakin joku sen tapainen. Ei sitä nykyään enää tiedä, mitä nuo eläimet on. Lol. Se oli ainakin apina. Kai. Tosiaan, pullolinjalla jatketaan ja... Koitetaan sitten tällä pelukerralla vaikka saada tää koko Sly 1 tästä läpi. Ei tietenkään yhdessä jaksossa. No, puhu sitten. That poor village just got buried in freezing snow! The rocket came from that giant statue. And you can bet the Panda King lit the fuse. I've gotta find my way up there and fast, before that lunatic squashes another town. Save the pandas. Niin tosiaan, ei tosiaankaan yhdessä jaksossa. Käydä tätä koko loppupeliä läpi, vaan sitten... Pätki tässä tottakai jaksoihin, mutta... Tälle peluu kerralla. Niin voisi tosiaan pelata tämän loppu, että oikeesti saatais tää joskus loppuun. Siitä niin sitäkin apinaa turpaa. Mitäköhän se on oikein noit... Onks ne jotakin ihmisiä vai apinoita vai... Oliks ne lampaita mitä se... Ui, korkealla. Korkeatasoista pelailua. Ups, siitä niin ja... Se on blocked. Eikä voida varmaan mennä läpikään, niin kierretään sitten. Pikaisesti kasvavia jääpuikkoja. Klassinen tämmönen este tämmöisissä... Tämmöisissä... No, mites toi kävi? He. Alusta. Ei. Niin joo, tossa oli toi. No, mene nyt siihen. Tosiaankin klassinen tämmönen trappi näissä vanhoissa peleissä ja kaikissa jääpaikoissa. Vielä ehkä nykyäänkin, että tipuvia jääpuikkoja. Joka kasvaa tosi nopeasti. Tästä näin sitten. Joo, ne on pieniä apinoita. Mitä ne noihin lumipalloihin siellä laittaa? Jääks tonne yksi pullo? Ei jäänyt. Uii. Rolling Stones. Rolling Raccoons.
Siitä niin, ja mitäs tässä sitten? Mitäs nää tekee? Ui! Ai niin joo. Boom. No niin, päästiin sisätiloihin. Me ei olla enää kylmässä tuolla pandojen ja apinoiden seassa. Hyvä piiloon. Ei varmaan huomaa. Noin. Tuonne päin varmaankin sitten. Mitä ne oikein hurisee? Ei vielä. Noin. Sitten... Mitä järkeä noittekin on heilut tollaan? Kattois vaan yhteen paikkaan, niin ei pääsis ohi. Siitä niin Predator misleillä multikille. Tai kun triple vaan. Sori. Se meni tuonne ja... Tuo meni tänne. Täällä on tämä. Hondepi. Mutta vielä puuttuu aika monta pulloa. Mä luulen, että meillä on tää sitten oikein pullo jackpotti. Tässä viimeisessä kohdassa. Joo, siltä näyttää. Siltä näyttää tosiaan, että meillä on tosiaan. Täytyy oikeesti oppii olla hokematta tätä sanaa. King's treasure keys. There's one over there, but it's heavily guarded. One key coming up. Taaskin tosiaan jatketaan meiningillä, sniikkaus on nynnyllä. Näihin ei toimi porkkana, niin käytä sitten keppiä. Tuolla kyllä toi yksi, mutta tää toi ensi. Se sattui huomaamaan, mut harmi. Vähän vaan backupia niin... Ja backoffia niin päästään... Ja taas... Lähtee pois perästä ja takaisin sitten kimppuun. Katotaan sitten... Tässä on kummakin nopea. Noin. Helppo. Tuossa oli yksi pullo. Vielä. Kaksi. Onko se täällä? Ei, mutta otetaan tää silti. Dean. Kahden pullon metsästys alkakoon. Siellä. Kivasti saatiin sitten kaikki pullot tästäkin. Se meinaa, ettei meidän enää tarvitse palata tähän mappiin muuta kuin siinä aika challenge jutussa ja niitä mä kuvaan valitettavasti mä suoritan ne sillä sitten. Kun mä pelailen yksin, ettei tee kommentoida. Asia selvä. Noin. Kelpaako? Kelpaa. This just gets better and better. I'd always heard that one of your southern ancestors, Huckleberry Cooper, developed a technique to move while staying invisible. Hold down the circle button to turn invisible, then move around with the left analog stick.
Näkymättömyysviitta. Oho. Kiva, nyt meillä on siis ympärässä joku skilli, ettei se ole hyödytä nappula. Yes, saadaan kaikille nappulalle käyttöön. Avataan ovi ja mennään. Noniin. Pandakinkkua tosiaan turpaan tässä jaksossa. Tai ei tässä jaksossa, vaan seuraavassa jaksossa jo. Jos mä pysyn siinä tahdissa, että kahdella osalla yhden tämmösen paikan läpi. Ja tosiaan, jos joskin välissä tää video katkee, niin aika yllättykö se jatkuisi seuraavassa osassa, että mä yritän katkaista se semmoiseen kohtaan, missä olisi hyvä katkaista. Mut kun mä en jaksa vahti koko ajan tätä kelloa, että kuinka mä oon kuvannut, niin otetaan sitten vaan, kun semmoinen hyvä kohta on, niin katkaisen siihen ja sitten jatkuu seuraavassa osassa. Olen nyt varoittanut, en katoa minnekään, eikä rekordaaminen feilannut siinä kohtia, vaan sitten kuvataan yhtä mittaa tästä nämä yhtä putkeen nämä ja sitten katkotaan, kun katkotaan niitä. Nice job breaking into the Panda King's compound! I think I've figured out a way to get to the top of that giant statue. But unfortunately, it's obstructed by this reinforced ceiling hatch. No problem. They seem to have plenty of firepower around here. I'll just have to find a few more treasure keys to get at it. Juu, muutama treasure key lisää. King of the Hill. Mimmäris tää? Ah. Murray's all fired up to make the run for the key. While on the blasting station, use the left analog stick to aim and the square button to fire. Right on. I'll keep him covered. Tämmönen ammuskelut juttu taas. Let's do it, Sly. Yes, yes, let's do it. Wow. Nunchaku-apinoita. Me ollaan hieno lätsä. Siitä niin yksi. Sitä varmaan pitää ampua. Pistää sitten hieno kiinalainen paikka palasiksi. Tää on sitä kulttuuriarvostamista. Kuole nyt, saatana. Se vielä pikkusen mutkaa, tai en tiedä edes kuinka paljon enää, mutta mistä tulee sieltä? Bingo! Jees. Puolessa välissä kuolema. Juu, sitten. Ah, se mitä kiertää. Melkein feilasi jo. Noin. Ei enää pitkä matka. Siellä oli tommonen näkevä ja säikäiset se toi vihu. Ota se. No. Vieläkö jossain siellä? No, vieläkö? Joo, vielä ainakin yksi. Yes, ekalla yrityksellä. Noin, ensimmäinen hoidettu. Muutama vielä jäljellä. Tästä näin yli. Mites tää sitten?
Aasi nukahtaa. Unsin fu. Elikkä normimappi tällainen. Joo, elikkä pulleja taas keräällä. Montako tarvitsee kerätä? 30. 20 oli saa riittävästi, mutta kerätään sitten 30. Tuossa on kerran pakko. Ikkunasta sisään totta kai kun ollaan varkaita. This looks like a good place to try out your new invisibility move. Hold down the circle button to drop out of sight. Heh. While invisible, nothing can see you. Not lasers, not searchlights, not guards. Oh, and if the guards already see you, then the invisibility trick won't work on them. Siitä saatiin taas yksi Lucky Charmi, ollaan taas yhden iskun verran turvassa. Noin. Sitä turpaan ja... Ei näy yhtään pulloja. Mä muistan tän kohdan nuorempana, mä en tajunnut tätä näkymättömyysjuttuun, niin mä failasin tässä ja kyllä mä sit lopulta pääsin jotenkin. Noin. Käydään sit ihan varmaan oks kurkkaamassa, että oliks tässä joku pullo, mitä mä huomannut. Ei tainnut olla. Ei ollu, hyvä. Tuohon hypätä. Tuosta ninjataan. Lunta vaan tippuu toiseen eteen, toinen on vaan, ei tässä mitään olla. Don. Tuosta täytetään hypätä yli. Oli tää tää Fastimur. Päästään vähän fastimmin tommoset juoksemiset. Wop. Siitä saatiin se checkpointti. Au. Feilattiin, mutta onnistuttiin kumminkin sitten lopulta. Ei ehkä niin kuin piti, mutta mentiin kumminkin. Noin. Siitä. Jos saatais uusi Lucky Charmi sen menetetyn tilalle. Täälläkin on kaksi pulloa. Noin. Mun taisi taida kalle. Taas menis liutaan, juu. Hoo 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 ho
Symbius Hung New Distance Techno. Ok. Mitä ihmettä noike oli? Paljon ninjampi. Jee. Puitten oksilla kevyesti kun on rava. Hetkinen, kuinka se ton saa? Kertaa yläkautta. Dead from above. Tänne päin. Tuolla on pulloja. How can we... Ketter. Katsotaan sitten täältä. Ei kun joo, tuolta pääsee. Tuolle puolelle. Tuonne puolelle pääsee tuolta noin. Taas tosi selvää. Vielä muutama pullo, tossa on 4, 1, 2, no 3 ja 4. 27 30, eli sitten tuon koukkuun kiinni seuraava kerran kun se tulee. Yksi vielä, one more. Se on täällä se viimeinen. Toi on suhkas siellä paikka. Tuolla se talo... Kato... Tai tämmöses talo... Katolla on aina yksi. Noin. Painetaan sitten ympyrää. Ei ollut 666. Incredible! I never would have thought this was possible. Sir Augustine of Cooper's technique to briefly defy gravity. From now on, you should be able to pop right out of those bottomless pits you keep falling into. And you won't even lose a lucky jar. Hieno, nyt sitten ollaan turvassa vedeltä ja sitten ilmalta, ettei voida tippu korkealtakaan. Koko ajan käy helpommaksi. Ei tuu tämmösiä turhiin lucky charmin menetyksiä sitten. Sly, this pagoda is some kind of huge gunpowder production plant. Judging by the scale, the Panda King must be making tons of explosives. Hieno. Explosives for everyone. Totta, toi saatais jo auki, mut mennään nyt ensin tää tästä näin. Die! Flaming Temple of Flame. Lol. Palvatunen temppeli.
tää on taas nyt yksi niitä mappeja, minkä mä muistan. Temple-like facade, this place is really some sort of training ground. Stay on your toes! Rainy round. Se meinaa sitten, että voidaan antaa monelle tyypille turpaa. Mikäs sen piristävämpää? 25 pulloa. Ei oo tasaluku tällä kertaa. En jaksa jäädä odottaa. Kato, ei huomannut. Ei ollut siellä. Mä ihan luulin, että se olisi ollut pullo. Ei ollutkaan. Ei sitten. Siitä niin. Kiven taakse ja tästä näin osaan. Suoraan kylkeen. Kaikkea tarvitse tehdä noin monimutkaisesti. Kepin päästä vaan kiinni ja huitaisin niin paljon yksinkertaisempaa. En jaksais kyllä odottaa. No joo. Au. Piti turpaa. Löi suotan. Ääni on ärsyttävä kuin mikäkin. Ei ollut pudelleen siellä. Ei ollut pulloa siihen piirissä. Oho, semmoinen rikki. Tuolla on pulloa ja menen tänne ensin. Paljon pulloja. Ups. Unohdin, ettei noi Naruto näitä objekteja ylempää pystyy kävelemään. Ei se ollutkaan. Mä katsoin, että se olisi ollut kassakaan, mutta se onkin tuo pää. Ovela piilo. Eikös nää toiminut noin? Juu, toimihan ne. Tosta saattaa muuten olla shortcutti, josta olisi tuo hyvä tonne ylös. Täytyy muistaa kuitenkin nyt aika challenge juttu sitten joskus, jossain välissä ehkä tänään vielä. Ei
7 vielä. No. Lucky 7. Au. Toi on se, minne pitää mennä, niin me käydään siis täällä. Joo, niin sen arvosta. Checkpoint on tossa, niin ei tarvitse kauhean kaukaakaan tulla, jos kuollaan nyt. Tuskin kuollaan, kun kaksi lakisarmia. Ja täältä tippumisesta ei tule enää noita, tai lähde enää noita lakisarmia kuolenne. Luulis, ettei enää feila. Mä oon missannut joku pullon. Kaks pulloa. Kurkataas vielä täältä vähän matkan päästä. Tuo tultiin. Ups. Ei. No, käydään vähän, mennään vähän aikaa takaisinpäin, katsotaan, että jos löytyis ne pullot, jotka niin ikävästi piiloutu meiltä. Pahoittelut tästä viivytyksestä. Ups. Olisiko ollut täällä? Eikö täällä ole toi vaan? Täällä on tää yläpaikka. Vielä kurkkaamassa. Kurkkuhumäässä. Wow. Karjaskaa katsoa, että jos näkyy jossakin pulleja, et kuulee. Tästä ei täydä enää päästä takaisin päin. No, mä vedän sitten tämmösen pika-rushirundin tästä tän jälkeen vielä. Tän saman mapin... Oikein semmosen pika-pika-rushirundin, että mä juoksen tän vaan läpi. Jos ei sattuisi huomaa, niin ei tarvitse keskittyä kuin niihin kahteen. En mä tiedä, ettei ne oo tällä alueella enää. Tai sitten ne on jossakin täällä, mut hyvin piilotettu. Saattaa myös olla, että se on sillä, että kun mä otan sen avaimen, niin sen jälkeen sitä löytyy vasta. Ei kun ei löydykään, koska toi avaimen jälkeen tämä matsi paikka loppuu. No vai nyt. Se ei aukee väkivallalla valitettavasti. Joo, vielä tarvitsee siis uudesta. Se on todennäköisesti ihan siinä alussa jossakin. Luulen minä. Ei kestä kauan. Saatan skippaa. Jos kestää tosi kauan, niin sitten skippaa mut. Myyden.